Mä laitan tota viestiä sitten, kun mä oon laittanut leirin pystyyn. Joo, kaikki on ihan hyvin. Sunnuntaina sitten käydään hakemassa äiti. Ilta teet ulkona omenapuunalle. Vähän kylmä alkaa tulla. Naapurin harakat ihmettelee, että mitä me tehdään. Mm. 2-4 päivän suppailuretki. Alkaako jännittää? Jännittää ihan sikana. En ole ollut kuin yhden yön reissulla kerran. Joten pitäähän sitä nyt saman tien niin kuin nostaa panokset tappiin. Ja seuraavaksi sitten kuukausi yksin erämaassa. Totta. Kuulostaanpa houkuttelevalta. Mistä minne on tarkoitus meloa? Tarkoitus on meloa Heinolasta Kimolan kanavan kautta Iittiin. Määränpää ei ole ihan vielä varma, mutta Hiiden saari olisi aika sellainen tuttu ja turvallinen määränpää. Sinne löytää helposti. Ja sinne siellä on muutama sellainen paikka, mihin ainakin pystyy sitten leiriytymään. Ja sieltä pääsee autolla helposti hakemaan pois. Tai no, helposti. Mutta autolla pääsee. Autolla pääsee. Oikeastaan koko matkan pääsee autolla, paitsi jos sattuu olla jotain puomin takana olevia metsäautoteita. Niin, oikeastaan ainut on se Heinolasta vielä, niin kuin Heinolasta Vuolenkoskelle on sellaista, että sit joutuu enemmän etsimään tuota reittiä, mutta siitä eteenpäin oikeastaan niin menee melkein tien suuntaisesti. Sää ei ole todennäköisesti mikään upea, mutta toisaalta se on ihan hyvä, koska sen kanavas voi olla tosi kurja meloa, jos siinä on paljon veneliikennettä. Se on kuitenkin matala ja kapea paikka, niin jos siinä on enemmän veneitä, niin se aallokko voi olla aika tylsä. Miksi sä päätit mennä kanavan kautta, etkä Kymijokeen? No kanavan kautta sen takia, että kun mä oon ite, ne on niinku mulle sellaisia tuttuja maisemia. Mä oon syntynyt Kimolassa ja se kanava on ollut mun kummilla reitin varrella. Niin Paluujuurille. Mä oon kattonut sitä maisemaa sieltä tieltä aina. Mä en ole koskaan mennyt sitä kanavaa pitkin veneellä. Enkä millään muullakaan, niin nyt mä ajattelin, että nyt mä kokeilen, että miltä se näyttää siltä suunnalta. Kanavaahan en pääse, tai sitä sulkua en pääse menemään vesitse, että se täytyy... Lyhyt kanta tulee joka tapauksessa. Joo, kantaa. Sitten se on niin iso se korkeusero siinä sulussa, että sitä ei mitenkään voi kyllä... laudan kanssa mennä. Siinä on aika voimakas virtaus. Joo. Vaikea arvioida, että miten tolleen, niin kuin, miten pitkiä etappeja meillä on niin. Tolleen niin kuin retki. Siis, kyllä lyhytä pätkiä menee tosi nopeastikin, mutta sitten se, että on niin kuin useamman päivän reissu. Joo, ja jos on yhtään tuulisempi, että joutuu vastatuuleen menemään tai on paljon aallokkoa, niin se hidastuu kuitenkin aika paljon se meno. Ja sitten kun se alkupätkä on ihan vierasta, että joutuu aika paljon niin kuin navigoimaan siellä, että mistä menee, mistä kannattaa mennä. Se oikeastaan niin kuin eniten jännittää. Mutta sen näkee sitten. Mm. Aikaa on, niin ei ole kiire. Mutta sielläkään ei voi eksyä, kun pysyy oikealla. Totta. Kun pysyy aina oikealla, niin... Reitistä voi olla vähän pitkä, kun menee kaikki lahdepoukamat, mutta jos pysyy aina oikealla, niin... Korkeintaan voi jäädä kiertämään jotain saarta, jos pysyy aina oikealla. Ei vaan. Katsotaan, jos minun ensimmäinen tavoite on päästä sinne Vuorenkoskelle ja katsotaan siitä sitten, että... Kauan siihen on kulunut aikaa. Ja... Niin. Matkuu. Matkuu. Heinolasta länteen. Länteen. No, lounaa.
lounaaseen, etelään. Etelä-lounaaseen. Varoitus järvenkulkijoille. Luvassa navakkaa vesisadetta. Varusteet on valmiina. Varusteet on melkein. Melkein valmiina. Se on ihan rikka. Se on ihan uponnut sinne. Täytyy ostaa huomenna huolen, koska on lähellä säivästä. Kiva. Ei kannata mulskahtaa. Joo. Ankassa. Vaatetta on aina liikaa mukana. No niin. Moikka. Moikka. Hyvää reissua. Kiitos.